Kiitos paljon kutsusta tulla puhumaan tähän seminaariin. PTT:llä asuminen on yksi meidän pääteemoista ja siellä ollaan laittamassa entistä enemmän paukkuja. PTT:ssähän tehdään soveltavaa taloustutkimusta. Meillä ekonomistit on tätä aihetta tutkineet, mutta itse asiassa viime aikoina myöskin liiketalous näkökulmasta ollaan asumista tarkasteltu. Ja mulla henkilökohtaisesti niin tämä liiketalouden näkökulma on se tutuin, koska tausta on liiketaloustieteessä. Olen PTT:llä ollut reilu vuoden ajan toimitusjohtajana ja mun tuo tutkimustoiminta aikaisemmin on keskittynyt aika paljon yrittäjyyden ja omistajien kysymyksiin ja siitä näkökulmasta, omistamisen näkökulmasta ennen kaikkea nyt sitten tänään puhun tästä asumisesta. Ihan perusasiana, kun mietitään omistuksen kohteita, niin on hirveän tärkeää kiinnittää huomioon nimenomaan siihen omistuksen kohteen ominaisuuksiin. Usein ajatellaan omistuksen kohteita jotenkin itsestäänselvyyksinä tai ei lähdetä purkaa auki tarkemmin, että mitä ne itse asiassa on, millä tavalla ne rakentuu. Et tässä tapauksessa rakentuu on aika osuva termi vielä, kun puhutaan asunnoista. Eli kannattaa lähteä ehkä semmoista näkökulmasta, mikä organisaatio tutkijoille on aika tyypillinen. Puhuu rakennetusta ympäristöstä. Ne toteaa, että rakennettu ympäristö kaiken kaikkiaan, mukaan lukien sitten asunnot, niin ne ei ole millään tavalla epäteoreettisia. Aika usein asuminen, asunnot jää niin kuin, ja rakennettu ympäristö huomiota jollain tavalla erilaisissa keskusteluissa, koska niitä pidetään jollain tavalla tyhminä, näitä rakennuksia. Ja sitten kun vähän rupeaa enemmän pohtimaan asiaa ja mitä katsoo laajasta niin kuin tutkimusta aihepiiristä, niin huomataan, että asunto, rakennettu ympäristö ei ole lainkaan tosiaan epäteoreettinen. Se on varsin mielenkiintoinen kokonaisuus. No mitä kaikkea siihen kuuluu? Usein asunto määritellään, että se nyt on sitten jokin rakennus tai rajattu tila rakennuksessa. Mitä sisältää? Kalustusta, sisustusta, turvamekanismeja, kodin tekniikkaa ja niin edelleen. Asunnosta kun puhutaan, niin silloin sijainti tulee ja lokaatio tulee aina keskeiseksi. Voidaan niin kuin määrittää ehkä osoite. Ja tietenkin sitten se, että asunto on aina osa laajempaa kokonaisuutta. On siis rakennettua ympäristöä tai luonnonympäristöä. Ja sillä on merkitystä osaltaan myöskin sen omistuksen kohteen kannalta. No ketkä asuntoja asuttaa? Tämäkin vaihtelee yli ajan. Perinteisistä malleista ollaan siirrytty yhä enemmän siihen, että yksilöiden ja perheiden sijasta niin voi olla hyvinkin tämmöisiä kaveriporukoita tai jopa ihan täysin ennestään tuntemattomia porukoita, jotka yhdessä omistaa asuntoja. Olkoon sitten ihan yksittäinen asunto tai sitten laajempi kompleksi. Tietenkin tietyt niin kuin, tämmöiset yhtiömallit on jo ennestään pitkältä aikaa tuttuja, mutta sielläkin on uutta tulossa. Sitten on tärkeää huomata se, että puhutaan rakennetusta ympäristöstä, asunnoista, niin voidaan katsoa erilaisia vaiheita yli ajan, minkä kautta ne määrittyy, tämmöisen sosiaalisen neuvotteluprosessin kautta. Eli meillä on suunnitteluvaihe, meillä on rakentamisen vaihe ja asumisen vaihe. Ja silloin kun niitä asuntoja asutetaan, ympäristöjä asutetaan, niin niitä jatkuvasti uudelleen määritellään. Ja tässä niin uudelleenmäärittelyprosessissa ja kaikissa näissä vaiheissa, alkuperäisessäkin määrittelyssä, on usein sitten erilaisia ristiriitaisiakin intressejä, mitkä eri sidosryhmät tuo siihen prosessiin. Tietenkin niin kuin rahoittajilla on oma kulmansa, rakentajilla oma kulmansa, viranomaisilla, asukkailla. Tänä päivänä kysytään myöskin aika paljon juuri tätä asukkaiden roolia kaikissa näissä eri vaiheissa sen ympäristön ja asuntojen niin kuin määrittelyn asiakaslähtöisyyden vahvistamiseen. No niin kuin tuossa totesin, niin tämä on jatkuvaa uudelleen neuvottelua, ja se käsitys ja tulkinta siitä asunnosta tai ympäristöstä, niin se ei välttämättä jää niin kuin keskustelun tai ajattelun tasolle, vaan myöskin näkyy sitten ihan fyysisinä muutoksina. Korjataan sitä rakennettua ympäristöä, tehdään funktion muutoksia. Ja tämä on ehkä semmoista
aika tärkeää asiaa siinä mielessä, että kun puhutaan sitten omistamisesta, niin millä tavalla omistaja näkee sen oman omistuksen kohteensa tarkoituksen, ja sillä tarkoituksen uudelleenmäärittelyllä voi olla hyvin suuri merkitys sen arvonkin kannalta. Kun puhutaan varallisuudesta ja puhutaan asunnoista varallisuutena, niin on ehkä hyvä lähteä liikenteeseen siitä, millä tavalla omistajuustutkimus tätä aihepiiriä laajasti käsittelee, eli miksi ylipäätään ihmiset omistaa asuntoja, mistä on lähtenyt liikenteeseen ja mikä tänäkin päivänä näkyy. Tässä on monia tämmöisiä inhimillisiä perusmotiiveja. Tuo löytyy sosiologien, sosiaalipsykologien tutkimuksia, psykologian tutkimuksia ympäri maailmaa. Aika paljon itse asiassa tuolla Australia ja Uuden-Seelannin suunnalla on tutkittu. Mutta ihan tämmöisiä nimiä, puhutaan vaikka Porteus, Duncan, Dittmar, ovat käsitelleet sitä, millä tavalla tämä rakennettu ympäristö, asunnot, kodit on ihmisille psykologisessa ja sosiaalisessa mielessä tärkeitä. Ja siitä hyvin laajasta kirjallisuudesta löytyy ne peruslähtökohdat tähän, eli ensimmäinen asia on ollut se, että ihmiset ovat asuttaneet erilaisia paikkoja ja tekevät tänäkin päivänä näin sitä varten, että nämä asunnot tarjoavat ihmisille oman reviirin, eli siis suojaa ja turvaa. Tässä on varmaan liittymä siihen, viitattiin siihen asuntopolitiikkaan ja kurjuuteen, niin peruslähtökohta on, että ihmiset ovat pyrkineet sitä omaa elämäntilannettaan niin kuin, ja olosuhteita parantamaan sillä, että he rakentaa itselleen ja hankkii asuntoja. Toisaalta sitten niin kontrollin tunnetta, eli tämän niin sanotun kodin ulkopuolella on epävarmuutta yhteiskunnassa, toimintaympäristössä, kaiken kaikkiaan. Siellä on paljon hallitsemattomia asioita ja ihminen kaipaa sitä, että hänellä on kontrollin tunne omasta ympäristöstä ja se koti voi tarjota sitä tunnetta, että se on turvallinen, tuttu paikka. Se tarjoaa myös kuulumisen tunnetta. Se on tutun näköinen. Muualla on kenties vieraamman näköistä, eli se on personoitu paikka. No myöskin sitten virikkeitä, eli jos tässä tämä tämmöinen toimettomuus, joutilaisuus ynnä muu oli myöskin hyvinvoinnin vihollisia, niin koti tarjoaa virikkeitä, eli sun on paikka, mistä huolehtia ja mitä puolustaa. Nämä on peruslähtökohtia ollut ihmisen tiettyyn paikkaan kiinnittymiselle ja asunnon kodin rakentamiselle. No sitten tietenkin niin puhutaan länsimaista yhteiskunnista peruslähtökohtia, yksityisomistus yhteiskunnallisen järjestelmänä, niin se tavallaan toi tämmöisen institutionaalisen viitekehyksen sille, että yksilöt ja perheet omistaa asuntoja ja asuintaloja. Raha on osaltaan tuonut tähän uuden mahdollisuuden ja se on tarkoittanut sitä, että omistuksen kohteiden arvoa on voitu määrittää ja sitä kautta myöskin asuntomarkkinat on voineet syntyä. No, mitkä asiat sitten ei välttämättä ole kuitenkaan, vaikka rahataloudessa ollaan eletty pitkään. Ja toki rahakin on tällä hetkellä uusien niin kuin haasteiden edessä, se on muuttamassa muotoaan. Uuden tyyppisiä valuuttajärjestelmiäkin on syntymässä ja niin poispäin. Ei ole tavallaan itsestään selvää tuo rahakaan sinällään, mutta minkälaisia vaatimuksia raha tai arvonmäärittely ja markkinoiden kehittyminen on tuonut, niin siellä on muun muassa omistamisen taito, talouslukutaito. Eli jos siihen liittyy mahdollisuuksia, esimerkiksi just tämä, mistä edellä puhuttiin, voidaan muuttaa, kun pystyy sitten realisoimaan, saamaan rahaa vastineeksi sille, kun myy jollekin asuntonsa, ja voi sillä rahalla hankkia muualta asunnon, niin tämä on raha sinällään mahdollistaa sitä. Ja toisaalta mahdollistaa sen, että voi kerryttää sitä varallisuutta sen asunnon muodossa ja tätä kautta myöskin varautua sitten tulevaisuuteen. Eli hankkia itselleen sellaista pesämunaa, mitä voi vaikka myöhemmin käyttää eri muodoissa. Siihen tietysti erilaisia palveluita löytyy tänä päivänä myöskin pankkien toimesta. Niin velkaantuminen on sitten toisaalta haasteena ja tosiaan nämä vaatimukset siitä, että täytyy ymmärtää sitä omistajuutta, osata hallita sitä omistuksen kohdetta, hoitaa sitä, lukea taloutta.
millä tavalla se kehittyy, ottaen huomioon sen asunnon arvon kehittyminen. No sitten vaikka usein keskusteluissa korostuu omistuksen tämmöiset taloudelliset ja rationaaliset ulottuvuudet, niin itse asiassa tämä ei ollenkaan mitätön asia, se ikään kuin tämmöinen alkuperäinen, kohtuu alkukantainenkin, toki toisaalta sitten myös ihmisen kehittymisen kautta paljon uusia ulottuvuuksia saanut motivaatioperusta, eli tämmöinen asuntopsykologisena omistuksena. Tämä on edelleenkin tänä päivänä maailmalla tätä asiaa jonkin verran tutkittu, ja ainakin se on noteerattu alan niin kuin toimijoiden parissa, että tämmöinen omistuinen tunne, mikä ihmisillä tai perheillä liittyy siihen asuntoon niin, ja ehkä siihen elinympäristöön, niin se vaikuttaa. Ja se voi olla merkittävämpi asia kuin se taloudellinen arvo, mikä sillä asunnolla on. No sitten yksi huomio, mikä tuolla keskusteluissa nousee esiin, niin, ja ihan yleisesti liittyy toki moniin muihin kysymyksiin, mutta asuntovarallisuuden osalta niin on se, että iän lisääntyessä ihmisen kyky tehdä päätöksiä asuntovarallisuutta koskien heikkenee, ja se tietenkin on niin kuin asia, mikä tämmöisessä ikääntymisen kontekstissa täytyy ottaa huomioon. Jos katsotaan, mikä tilanne on tänään Suomessa, omistus on suhteellisen edullinen hallintamuoto. Eli tuossa näkyy tuota meidän PTT-asuntomarkkinaennusteesta yksi kuva, jossa näkyy se, millä tavalla omistusasuminen suhteessa vuokraan on kehittynyt. Ja niin kuin tuossa jo edelläkin sitä on todettu, niin suhteellisen edullisesta hallintamuodosta on kyse. No, mistä tämä kenties johtuu? Tuossa niitä edellä määritettyjä omistajuuden tiettyjä tämmöisiä psykologisia perustarpeita, niitä on käytetty itse asiassa kapitalismin rakentamisessa, kun on tunnistettu, että ne ovat ihmiselle tärkeitä, niitä on myöskin käytetty argumentteina kapitalismin puolesta ja yksityisomistuksen puolesta, tällainen, että se on tämmöinen hyvin niin kuin perustarve ihmiselle omistaa ja kerryttää varallisuutta. Suomessakin niin tämmöinen tietty ihanne sitten ja siihen liittyvät arvot, tulkinta myöskin, on olleet sitten niin kuin kenties tätä poliittistakin keskustelua viemässä eteenpäin. Ja tässä näkyy sitten muutamia asioita, mihin tuossa jo edellä viitattiinkin, eli korkojen verovähennysoikeus, sitten tämä laskennallisen asuntotulon ja myöskin myyntivoiton verottamatta jättäminen, nämä on aika merkittäviä ihan niin kuin euromääräisesti laskettuna yhteiskunnalle vuositasolla, niin puhutaan hyvin suurista summista, mitä ikään kuin jää tässä yhteiskunnalta veroa sitten keräämättä, eli puhutaan hyvin merkittävästä tuesta tietylle hallintamuodolle, ja siinä on tosiaan varmasti tämmöisiä kulttuurisia ulottuvuuksia myöskin taustalla. Sijoituskohde, siellä lukee, sun näköjään mennyt tuonne piiloon, eli asunto on siis suomalaisille hyvin merkittävä varallisuuserä. Ihan viimeisiä lukuja tullut tarkistaneeksi, mutta tuota luokkaa se suurin piirtein on, eli puhutaan jostain päälle 70% kotitalouksista suomalaisista asuu omassa asunnossa. Ja olisiko se ollut EKP:n tutkimuksessa, niin Euroopassa taisi olla alle 50% keskimäärin, ja Suomessa olisiko ollut 53% kotitalouksien varallisuudesta sidottu asunto. Eli voi ajatella, että Suomessa jokseenkin niin kuin paljon on ymmärretty juuri tätä aspektia, että se asunto on varallisuutta. Se on omistuksen kohde tällaisessa taloudellisessa ja rationaalisessa mielessä, ei ainoastaan psykologisesti. Toisaalta sitten niin, vähän semmoinen huolena on myöskin ollut, että onko sitten liian paljon kiinni juuri asuntovarallisuudessa eikä välttämättä muissa vaihtoehtoissa sijoituskohteissa. No, näköjään edelleenkin tämä kiusaa vähän, että menee tuonne kuvan taakse piiloon, mutta tämä on tietenkin tämä edelläkin kuvattu alueellisen hintakehityksen eriytyminen, niin se on sellainen asia, mikä omistamisen ja varallisuuden näkökulmasta huolestuttaa tai puhuttaa. Eli omistajat eri alueilla sitten on yksilöt ja perheet eriarvoisessa asemassa keskenään.
Ja tämä on tietenkin, kun ajattelee, miten merkittävästä asiasta on kyse, että tosiaan suuri osa on varallisuudesta kiinni niissä asunnoissa, niin se, että asuntojen hintakehitys ja sitä kautta varallisuuden kehitys on eri alueilla erilaista, niin se asettaa kansalaisia hyvin, hyvin niin kuin erilaisiin asemiin. No, paljon on puhuttu viime aikoina, myös PTT-ekonomistit on osallistunut tähän keskusteluun ihan useampia kertaa viime aikoina huolissaan kotitalouksien velkaantumisesta tässä tilanteessa, missä ollaan niin kuin menossa kohti parempia talousnäkymiä. Voidaan asettaa kyseenalaisesti se, että korkotaso pysyisi ihan nykyisellään. Onko kotitalouksissa varauduttu tähän näin riittävän hyvin? Mikä on sitten nettovelkatilanne? Pankeissa toisaalta taas sitten ollaan huolissaan vähän toisen tyyppistä kysymyksistä, ihan niin kuin sen pankin perustehtävänkin kannalta, ei ainoastaan bisneksen näkökulmasta, vaan sen kannalta, että sääntely muuttuu sillä tavalla, että yhä useammat asiakkaat rajautuu omistusasumisen hyötyjen ulkopuolelle, eli ei välttämättä pystykään, vaikkapa juuri nuoret pariskunnat ei pysty välttämättä hankkimaan asuntolainaa enää sillä tavalla kuin ennen, ja jäävät tavallaan pitkäksi aikaa sitten ulkopuolelle niiden hyötyjen, mitä tässä on suomalaisyhteiskunnassa omistusasumisen puolelle niin kuin rakennettu. No, tästä, jos katsoo, minkälaista keskustelua niin kuin eri suunnilla aihepiirin puitteissa käydään, niin on muutamia asioita, mitkä liittyy tähän, mitä edellä puhuin. Toisaalta vähän tämmöisiä yleisempiäkin asioita, niin tutkittavaa tässä kentällä riittää paljon. Eli vaikkapa nyt juuri se kysymys, että miten tämä psykologinen omistajuus, otetaan huomioon tämä asunto ei ainoastaan varallisuutena, vaan myöskin kotina, johon liittyy paljon muita arvoja ja merkityksiä kuin tämä talouden ulottuvuus. Sumentaako tämä jollain tavalla sitä päätöksentekoa, taloudellista päätöksentekoa, kenties jarruttaako sillä tavalla, että jos ostaja on ostamassa asuntoa ja hän ei näe sitä psykologista arvoa siinä, mikä nykyinen asukas näkee. Tekeekö sen, että niiden käsitykset sitä hinnasta eivät kohtaa. Tämä on itse asiassa jonkin verran sivuttu asia yrityskauppapuolella, jossa monta kertaa on tämän tyyppisiä havaintoja, että psykologinen omistus on siellä sotkenut tavallaan sitä kauppojen toteutumista. Kotitalouksien taito omistaa asuntoja, analysoida taloutta, mihin äsken viittasin. Onko sitä, millä tavalla tämmöinen talouden lukutaito ja omistamisen taito ovat kehittyneet? Taloudellisesta lukutaidosta ainakin puhutaan yleisesti, että siinä on tapahtunut paljon tavallaan taantumista. Mitä se tarkoittaa vaikkapa juuri nyt sitten politiikan kannalta? Puhutaan vaikka informaatio-ohjauksesta, valistuksesta. Sitten tuossa edelläkin tuli jossakin dialla, siellä oli tämä kysymys asunto-osakeyhtiöiden päätöksenteosta, niin asuntoyhtiöiden omistamisen ja hallinnon kehityskohteet, kuinka niiden kautta voidaan saada aikaan sitä, että tämmöiset asuntopolitiikkaakin liittyvät tavoitteet sitten, niin yhteiskunnassa edistyy. Ihmiset omaehtoisesti pitäisivät huolta omista yksityisistä, yhteisistä omistuksen kohteista ja osais sitten arvioida sitä, että millä tavalla vaikkapa sitten ihan niin kuin ympäristötavoitteidenkin kannalta, minkälaisia erilaisia asioita on tulossa, investointitarpeita ja niin poispäin, korjaustarpeita tulevaisuutta ajatellen, energiaratkaisuja ja muutoksia. Ja laajassa mielessä tosiaan politiikkaohjauksen kehittäminen ja siinä sen koko keinovalikoiman niin kuin huomioiminen, kun puhutaan näistä edellä mainituista tekijöistä. No sitten on tietysti tämä pankkien toiminta, koko finanssialalla aika paljon tämmöistä toimialaliukumaa tapahtunut ja varmasti on tapahtumassa jatkossakin. Miten se pankkien toiminnan tarkoitus nimenomaan nyt sitten siinä perinteisessä mielessä luotottaa ja hoitaa sitä kotitalouksienkin välistä toimintaa sitten
niin talletusten vastaanottoja niin luottojen myönteenä, millä tavalla pankit tukevat ei ainoastaan niiden sen rahapanoksen kautta, vaan myöskin tarjoamalla sitä valistusta, osaamista, erilaisia palveluita, ikään kuin varainhoitopalvelu tuolla asuntovarallisuuden kehittämisen puolella. Asuntomarkkinoiden toimintaa edistävä uusi yrittäjyys. Yrittäjyys on tämmöinen voima, jonka pitäisi edistää markkinoiden toimintaa. Sen pitäisi tuottaa uusia toimintamalleja, ratkaista niitä ongelmia, mitä eri markkinaosapuolilla on, tuoda niitä yhteen. Tässä varmasti puhutaan asuntomarkkinoiden toiminnasta ja sitten miksei tosiaan näistä sosiaalipoliittisista kysymyksistä, niin on paljon semmoisia uusia toimintamalleja, mitä voisi olla löydettävissä tutkimuksen keinoin. Uusia asumisen malleja, näitä tällä hetkelläkin pyöritellään. On esimerkiksi tämä asunto-osuuskuntaselvitys ollut käynnissä. Mitä uusia malleja voisi syntyä, joiden kautta näitä ongelmia ratkaistaan. Sitten on, kenelle kuuluu vastuu niin kuin asuinympäristöistä. Onko se jotain julkista, onko se jotain, missä yksityiset voisi keskenään tehdä yhteistyötä, taikka sitten vaikka yhdessä se julkisen sektorin kanssa edistää naapurustojen asunnolla tasolla asuntojen arvon säilymistä ja kehittämistä yhteistyön keinoin. Aika harvoin tämän tyyppisiä ratkaisuja näkee. Ei ne välttämättä maailmallakaan ole hirvittävän yleisiä, mutta Suomessakin. Niin toki joitakin tämmöisiä asukasyhdistyksiä on, jotka on äärimmäisen aktiivisia, mutta loppupelissä tämmöinen isompi, jossa rahaakin liikkuu ja tehdään niin kuin tavallaan strategisen tason ratkaisuja oman elinpiirin kehittämiseksi, niin niitä ehkä omaehtoisesti asukkaiden ja asuntojen omistajien kesken niin kuin tällä hetkellä toteutuu. Ja sitten on kysymys siitä, että no kun kerran tämä on niin rajua tämä alueiden välinen erilaisuus ja eri arvoistuminen tavallaan, niin onko siellä sitten jotain sellaisia ratkaisuja, missä että kantaako yksilöt ihan omilla asumis- ja sijoittamispäätöksillään sen riskin vai osallistuuko jollain tavalla yhteiskunta ja tasoittaako kenties niitä ongelmia, mitä tässä tulee. Tämän tyyppisiä kysymyksiä tässä tähän aihepiiriin liittyen niin on viime aikoissa keskustelussa havainnut ja on noussut esiin. Jep. Tässä oli omalta osaltani iltapäivänä Antti. Kiitoksia. Kiitoksia. Jos jäät suoraan tänne, jos mä pyydän Olli Kärkkäisen ja Raija Hynnysen sitten myös tänne eteen. Mä annan itse asiassa tästä yhden mikrofonin.